No mitä? Open the door, Laura. Why should I? I'm a liar, right? Want me to open it? Huh? Do ya? Laura, open this door right now. It's the magic word. Laura. Nope, that's not it. I guess I won't open it. Get me out of here, you brat! In your dreams, bark face. I gotta get my mugs over. There's something in here. Sure there is. A big lying fart face. See a fart face! Laura! Laura! Aha, arvostettava muka. Mikä se sinä olet? Pistät sä niinku koko katon remonttiin vai? Ai! Joo, sitä ei ainakaan pidä mennä lyömään. Jahu tips. Ai. Ai vitsi, tuo on kyllä ärsyttävä. Tähän on joku kikka, miten tää kuolle, mikä se on, niin mä en tiedä. Olisikohan pitänyt ensin tuota... Joo, nyt mä tekin miten tuota nyt tehdä. Pitäis nyt periaatteessa ampu. Kaulikolla mielellä. Thank you.
paukkuja. Auts. Silläkin on huolet alaikata. Äänimaailma on kyllä. Ja nyt mennään. Veden valoa kohti, hyvä ystävä. James. Ekkereen ei tule näistä valoista. James. Mistä tää? Aiku kiva, siinä on taas pari lukkoa. Nice. Etkä nouse. Jaa, siihen pitäis vissiin löytää jotain. Ai vitsi, se vielä happo vaikuttaa.
Jaha, ja sinne. Ikävät äänet tällä. Mänkiää, tulehan tänne. Nössö. Oi. Come on, bitch. Sehän levisi mukavasti. Ai, ei sinne. Ei sitä kuin kuoppia. Kiitos. Eikö tolla niinku tässä nyt sitten mitään? Jeps. Okei. Okay. Tämä ei ollut äsken auki. Se meni piilu. Ah!
Ei molempia. Kolme. Yhtä yhtä haalukka. Ai. Ei paukut loppu. Tänään on semmonen päivä, milloin kuollaan näköjiin. Mitäs numerota siinä nyt sitten on? Viistoista yksi. Mikähän tuo kello aika on? Montas pilleriä täällä on? 6. 6 pilleriä. Onks tuo niinku osoittanut 7 vai? Onks se on tuolla toisella puolella? Se on varmaan 7 osoittanut ehkä. Ehkä me nyt mennään arvuttelemaan sitä koodia siihen. Täällä on muuten juos joku. No niin, monta numeroa. Numerot on niinku ykkösestä 9 ja 4 numeroa. Numero 1. Kakkosen kun me laitettiin.
Hei. Vuosi on. No se oli yksi. Pillerit, eikö niitä ollut 6? Kello 2. Tuossa! Kyllä se on ihan oikeassa. Joo, niin kuolin viimeksi tuohon. Ei mitään ihmettä, tää menee pylpyrää nyt, että tämä kyllä tämä reitti. Tästä, jes! Ei oo kohdalla. Siellä auttaa vissi äänestä päätellen kavereita. Oi vittia. Okay. Kaksi. Niin kuin joku sydän vähän pakkas. Joo, eli kun nyt ollaan tässä, niin missä se on direktori huono? Saanet box. Rikkataan. Siinä on tikkat. Siinä on se filmi. Noin. Thanks. Tää semmoset Alan Wake-vipaat tulee tässä, kun tää muuttuu tää mappi.
no pain. Jaha. Ai. Nyt se varmaan menee se nappula päälle, mitä me äsken kokeiltiin ropeltaan. Yhdeksän, kuus, viis, kolme. Yhdeksän, kuus. Eiku mikä? Yhdeksän, kuus, viis, yhdeksän. Yhdeksän, kuus, viis, ysi. Mikä mystery boxen unboxing video. Tyhjä. Elevaattoriputton, jos. Everyone, thanks for tuning in. Welcome to another exciting edition of Trick or Treat. Where if you answer our questions correctly, I'll win a prize beyond your wildest dreams. Or you fail to answer correctly and receive the punishment. It's all in the hands of our lucky contestant, James Sunderland. James, are you ready to play Trick or Treat? Excellent! Here's your first question. In the early 1800s, a terrible disease spread across Silent Hill, resulting in the death of many of its inhabitants. Their bodies thrown into the lake to sleep forever in their watery grave. How many souls were lost during the plague? 1, 42, 2, 67, 3, 85. Know the answer? Well, you better hold on to it. You never know when it might come in handy. Now, on to the second question. Follow Sando Street heading east and further on to the outskirts of town. One and only one road will take you towards the lumberyard and the cemetery. What is the name of that road? One, Bachman Road. Two, Munson Street. Three,
Wiltsey Road. Did you get that? I sure as hell hope so. And for a third and final question, Silent Hill witnessed a gruesome murder a few years back. A brother and sister were playing in the road when they were attacked and chopped into pieces with an axe. Torn flesh, smashed bones, splattered blood. Yeah. What a terrible tragedy. What a gruesome end to such innocent lives. One of the victims was a local boy named Billy Loquet. But what was the name of the other victim? Billy's sister. One, Miriam. Two, Heather. Three, Julia. Well, that's the last of our questions. Have you got it all figured out? If so, fantastic! The time will soon come to collect your prizes. But be careful. If you're wrong, well, looks like that's all the time we have for today, folks. Thanks for tuning in. See you somewhere, sometime, in sickness or in health. Bye-bye. What the hell was that? Alrighty. Öllimöllejähän täällä. Ai! Jaa, se oli semmonen. Mä kehään. Tässä on huutomerkki. Miks tässä on huutomerkki? Aha, siinä. James. Mary. Herää. Oh. Maria, I thought. Sorry. Anyway, I'm glad you're alive. Anyway? What do you mean, anyway? I was almost killed back there. I have never been so scared in my whole life. All you care about is that dead wife of yours. No, aika ikävä tunnelma nyt tässä kyllä tässä keskustelussa. No, I just... Then stay with me. Don't leave me alone again. You're supposed to take care of me. I... So what about Laura? You found her? Yeah, but she ran away. What? Well, we have to find her. Yeah, you, you really seem to care. Jartsi haluaisi kuulemma olla tuo perhonen. Do you know her? I'd never met her before. I just feel sorry for her. She's all alone and... I don't know, for some reason I feel like it's up to me to protect her.
hell is that? Well, what do you know? Katossa reikä. Eikä. Maria. What are you talking about? I'm trying to keep things light, James. Just be okay. Yeah. Sorry. Having trouble there? Yeah. You think you could give me a hand? Me? You're supposed to be the big man around here. How's a little girl like me supposed to help? Fine. Cute, is it? Here, why don't you take it? Thanks. So, where to now? Come on. I think I know where those rings belong. No, mulla ei kyllä mitään haju, minne ne on kuullut. Seivattiin, eli sitten lähdetään tänne päin. Päästäänkö me täältäkään yhtä mihinkin? Ikäviä ääniä tässä kuuluu tätä. Minä muista, onko tätä? Ja minä ammu kohta. Tää al... Tiedättekö, että joskus tekis mieli vähän mennä oikotita onnea ja katsoa YouTubesta valmiiksi nää koodit täällä, mutta se menis koko puolet peli-ideaa menis sitten siinä. Ei, nyt ei oo haisua, että mitähän tohon pitäis niinku laittaa. Ei minkään näköistä. Onko, oliko mulla mitään tota... Joo... Inventorissa mitään osviittaa. Tohon liittyen. Ei nää mennä jo... Tiki. Nää mennä jo ympäri. Ei ollut mitään tikettilöitä tuohon liittyen. Elikkä me uskoisin, että me lähettää sitten hilipatin hittun hissillä jonnekin päin. Ei ollut edes surprise tuolla hississä. Tuollakin me käytti, eli olisiko se sitten tilulilu liikakkosen? Se oli iso tilu. Ai niin, se meina... Ei vitsi, täältähän me lähettiin. What is that? No sitä on hankala kyllä nyt selittää, että mikä se on. Jaa, tänne on tullut joku hieroglyfi. Siis Angel... No, enkelistä laulaa, kyllä, kyllä. James? What's wrong? Let's just get out of here, okay?
Tuliko houssu vai mistä se luikahdus kuului? Tapahtuiko tässä jotain? Joku ääni kuuluu nimittäin, kun me laitan ton sormuksen. Salaa ovi. What's wrong? I thought you wanted to get out of here. I know. It's just something doesn't feel right. Come on. It's gonna be fine. Maria aukeni meille. It's done. Oh. Hyvin ikävä tunnelma tässä taas. Sitten myö juosto. Tuo juoksee kansa. Tää on kuumottava paikka. Tää on hyvin ikävä. Toinen kuulee, toinen juokse perässä tulee ihan niinku Resident Evil 4. Yöllä! Come on, hurry! Mähän sanoin, että ei jos kannattaa korkkarilla. Voi elämän karut kävyt. Ootin vähän jotain rakkaustarinaa tästä kyllä, mutta ei tää nyt ollutkaan semmoinen. Eipähän oo enää eessä pyörimässä kyllä. Vähän kyllä. Rikki pistä vaan. Rest in peace.